miksi juuri Sondheim? No, se on yksi merkittävimpiä amerikkalaisen musikaalitradition säveltäjiä. Ja sillä on laaja tuotanto ja todella hieno tuotanto ja haastavaa tehtävää. Varmaan tuossa pääsyyt, miksi tämä on valittu. Kyllä, ja sen lisäksi siinä yhdistyy teksti ja musiikki hienosti, koska hän tekee ne molemmat itse. Ja sitten vielä Suomessa sitä on tehty todella vähän. Just kun vahvuudet on erilaiset, mutta sitten musikaalissa, kun ne yhdistyy aika hyvin, että kun kaikki on musiikkia, niin ne, jotka on tehnyt paljon musiikkia, niin on kotonaan siinä. Ja sitten ne kohdat, missä on niin kuin esimerkiksi muusikoille vieraampaa se näytteleminen, niin musikaali mahdollistaa sen jotenkin sen, kun kaikki on niin rytmistä ja kaikki täytyy fiksata kohdilleen, niin itse asiassa se ei ole välttämättä niin vierasta sitten. Varsinkin kun mä ohjaan tosi paljon sillä rytmin kautta, niin se on muusikoilla tavallaan aika luontaista. Mm. Joo, musta tuntuu, että sitten laulajat niinku nappaa näyttelijöiltä ja taas toistepäin, että siinä on semmoista hienoa vuorovaikutusta. Niin. Tässä tapahtuu just se toiselta oppiminen, toiselta Joo. opiskelijalta oppiminen. Kyllä. Hienosti. Ja Jukka, miten musikaalin ohjaaminen eroo näytelmistä? Tavallaan ei millään lailla. Mä ajattelen, että näytelmä on yhtä rytminen kuin musikaali. Musikaali on vähän hitaampaa tehdä. Siinä on enemmän osa-alueita. Siinä on orkesteri, koreografiat, musiikkiharjoitukset. Näytelmässä päästään suoraan näyttämölle yleensä. Että ajankäytöllisesti se on ehkä vähän hitaampaa. Muuten mä ajattelen, että ne peruslainalaisuudet on aika samat. Yleisöä viedään tietyssä rytmissä ja tietyllä tavalla molemmissa. Entäs sitten Markku? Saatte sovitustyötä tässä ainakin reilustikin, niin paljonko se on vienyt aikaa ja mitä kaikkea siihen kuuluu? No, se on mahdoton laskea, paljon siinä on mennyt aikaa, mutta siis sanotaan nyt, että viikon työ ainakin, siis mikä on nyt tämmöiseen opetustyöhön aika runsas määrä. Mutta se johtuu nyt lähinnä siitä, että kun tässä on kooste eri musikaaleista, jossa on erikokoisia orkestereita ja meillä on vain tietyt soittajat montussa, eikä jokaisen eri musikaalin soittajat montussa, niin siitä johtuu semmoinen tilanne, että sitä vaan täytyy tehdä. Eli sovittaa tilanteen mukaan. Tämä on musta tosi laaja kattaus. Myös ikään kuin historiallisesti Sondheim on tehnyt monella vuosikymmenellä musiikkia, ja sitten se on tosi mielenkiintoista kuunnella, miten sen oma musiikillinen kieli on muuttunut. Kaikki biisit on loistavia. Vähän liiankin hyviä, ne soi kaikki illat päässä itsellä tuolla kotona, kun yrittää rentoutua. Mutta tässä on niin hyvä musa, niin hyvät näyttelijät, kannattaa tulla. Joo, lyhyesti sanotaan, taideyliopistolla on tämä laatu, niin eikö sitä ole tässä?